Moi, mun nimi on Samsa Korro. Nyt ollaan ajamassa Samsungille Vantaan Tammistoon heidän support centeriin. Tutustutaan siellä vähän heidän tuohon puhelimien valtuutettuun huoltoon ja sit suoritetaan tämmönen meidän porukan kesken pieni kännykän heittämiseen liittyvä haaste. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Samsungin kanssa. Minkälaisia kokemuksia Juhalla on omassa käytössä puhelimen rikki menemisestä? Onko paljon mennyt testijaksojen aikana ja kuinka puhelinta olet ehkä testannut? Mun tosi monta vuotta on käytännössä tullut käytettyä vaan näitä testipuhelimia kyllä. Ja niitä en ole, ainoittakaan en ole silleen pahasti hajottanut. Mutta on tässä niin pari viime vuoden aikana muutamasta tullut joku pieni halkeama johonkin takalasiin tai sitten on tullut joku pieni lommo johonkin alumiinirungon kulmaan, kun on mistään taskusta päässyt tipahtaa jossain terassilla tai jossain muualla lattialla. Mutta en ole kyllä niin täysin hajottanut eikä näyttöä kokonaan yhtään ainoastakaan puhelimesta. Onko kaikki mennyt sillä rikki, että on tiputtanut niin maahan tai asfaltilla tai lattialla? Joo, melkein kaikki mulla on, mitä on hajonnut, niin on, että on istunut ja jos on ollut huonot taskut housuissa, että se on päässyt niin luiskahtamaan aina housun taskuista istuessa. Tai täällä niin joka ikinen taitaa olla sen tyyppisiä ollut, mitä mulla on käynyt. Et ei ole kyllä kädestä tippunut eikä mistään pöydältäkään taida oikein. Voi jostain sängyltä olla lattialle kopsahtunut, mutta ei silloin rikki ollut mitään mennyt koskaan. Samsa, miten sulla tää puhelin historia näiden rikkoontumisen suhteen? No, mulla on vähän surullisempi ehkä tää tapaus niiden suhteen. Et kyllä mulla varmaan semmonen viimeisen 10 vuoden aikana, jos mulla on 10 puhelinta ollut käytössä, niin aika lailla 10 puhelinta on mennyt rikki. Eli sä oot tällainen vähän niinku puhelinhuoltojen unelmakäyttäjä sitten. No mä oon nyt kyllä ensimmäistä kertaa vasta menossa puhelinhuoltoon. Niin, mä oon aina vaihtanut niinku puhelinta silloin, kun ne on mennyt rikki. Et jos nyt käytäis katsomassa, miten tää niinku oikeesti kuuluisi hoitaa tää homma, jos menee puhelin rikki. Et kuin yksinkertainen operaatio se oikein onkaan. Miks sulla nyt on osoitetta, missä ollaan menossa? Ei ole. Miten sä oot tullut löytää sinne perille? Google haulla vai? Mä luulen, että sä tiedät, mihin ollaan menossa. Puhelinhaaste meikäläisen kuvaaja Juhan kanssa ja sitten meidän editori Nikon kanssa. Meillä on Samsungin Note 9, 512-giganen malli. Hinta on reilu 1000 euroa ja otetaan semmonen pieni Suomen kansallispeli pesäpallokopittelu tämän kanssa. Ja katsotaan, kuka tiputtaa tämä puhelimeen tähän asfaltille ja kuka saa rangaistukset jossain vaiheessa myöhemmin. No niin, pistetään tuohon puhelin tästä liikenteeseen ja tosiaan muistutetaan vielä, että se kuka tän tiputtaa, niin tulee saamaan rangaistuksen sitten. Mietitään jossain myöhemmässä vaiheessa joku. Ja kopin jälkeen aina yksi askel taaksepäin, niin saadaan vähän. Tehdäänkö joksi kierros ja sitten aina niin taaksepäin. Joo. Aloitetaan nyt tästä näin. Eli Note 9, 512-giganen puhelin ja yli 1000 euroa hintaa. No niin, Juha. Ensimmäinen jännit on nyt valmiina. No joo, mä oon ihan tosi valmiina. No niin, sitten toi vähän kauemmas. Mä muistutan nyt vielä tähän väliin, että mä oon vanha lännekiekko maalivahti, joten jos mä tän kämmään, niin mä teen joku tuplarangastuksen. Oho. Niin hyvä. Tää ottaa kahden käden kuitenkin. Oho. No niin, otetaan me vielä vähän kauemmas. Joo, no niin. Tää on muuten heittäjäs sit kans kiinni. No, mut käytyy nyt heittää hyvin. Ui, aika paha. Nyt tuli jo vähän tommonen. Kuinka kauas tästä täytyy mennä? Meinas jäädä vähän vajaa. Lähelläkä. Me ollaan liian hyviä tässä. Ai perhana! Hajosko vielä? Ei mennyt rikki vielä. Oho. Voidaan jatkaa. Hyvä. No niin. Kyllä on yllättävän paljon toi nykyään. Yllättävän hyvin kestää. No niin, mennään vähän kauemmas vielä. Se oli lyyp heitto. Jaha. Tarkoitiko sä, että tässä on seuraava? No niin, nyt hajos. Nyt hajos takalasi. Kahdestakin kohtaa.
se oli lyhyt heitto ja sit jätkä heittää itse 2 metriä. Mut siis, sitä ei laskettu, kun se ei mennyt rikki, kun mä tiputin sen, mut nyt tuli kyllä Juhalle tää. Jaha, ja se tuli mulle sit, ton sun huono heitto. Eli Juha hävisi nyt tän haasteen, joten meikäks tää Juhalle joku rangaistus tässä jossain vaiheessa? Mä oon kyllä eri mieltä, mun mielestä Samsallekin pitäis tulla jotain, mä voin kyllä mä tyydyn kohtaloon tässä. Mä otan minirangastuksen, joo. Ei mitään. Takalasi, etulasi on ehjä edelleen tän kaiken piiskaamisen jälkeen. No niin, nyt kävi tämmönen vahinko ja sattupa sopivasti, täällä on tää Samsungin Support Center taustalla. Käydään vähän katsomassa, miten tämmönen puhelin korjataan, jos tosiaan käy tämmönen vahinko. Korjastaa. Vakautta. Joo, meille kävi tämmönen pieni vahinko. Mitäs tälle voisi tehdä? No, kyllähän tää huolto ihan selkeästi vaatii. Ei mitään ongelmaa. Meiltä löytyy hinnasta, tosta löytyy suoraan 70-300 €. No niin, selvä homma. Millaisella aikataululla tää saadaan hoidettua? Nyt löytyy osat suoraan hyllystä, noin tunnin luokkaa kestää. No niin, ok, mennään sillä. Kiitoksia. Kiitoksia. No niin, eli jos sattuu käymään tämmönen vahinko kuin meillä tuossa kävi, niin Samsungin huoltopäällikkö Tomi, minkä takia se asiakkaan kannattaa tulla tänne Vantaan Tammistoon huollattamaan oma laitteensa? Tänne on helppo tulla, ilmaiset parkkipaikat. Erittäin viihtyisä ympäristö. Täällä voi tutustua kaikkiin meidän uusiin tuotteisiin sekä erittäin nopea palvelu. Minkä takia kuluttajan kannattaa tuoda tänne valtuutettuun huoltoon puhelin huolettavaksi eikä katsoa vaikka netistä ohjeita tai viedä sitä johonkin muualle? Sen takia, kun meillä on käytössä täällä totta kai valmistajan alkuperäiset varaosat, ammattimaiset erityiset työkalut etenkin laitteen avaukseen ja kiinnitysprosessiin, että ei kannata esimerkiksi föönillä lähteä irrottamaan näyttöä. Plus, että akun irrottaminenkin on aika haasteellista ja siinä voi syntyä sitä aina vauriota akkuun, joka siis taas ei ole enää turvallista käyttää sen jälkeen. Nämä on varmaankin nykypäivänä, varsinkin kun noit puhelimien rakenteet rupeaa olemaan liimattuja monilta osin, niin aika keskeisessä roolissa. Kyllä, kyllä. Siinä on erittäin tärkeää, että miten nopeasti se itse laite avataan, jotta vältetään rikkoutumiselta. Jos asiakkaalla on puhelimestaan näytön lasi rikki, niin mitä muuta siihen huoltoprosessiin kuuluu? Huoltoprosessissa uusitaan aina asiakkaalle uusi akku veloituksetta. Tällä varmistetaan se laitteen elinkaari ja turvallisuus myöskin huollon jälkeen. Lisänä suoritetaan IP-testaus laitteille, jotta vesitiiviys on varmistettu, kun asiakas saa sen takaisin käyttöön. Ja miten on takuun kanssa? Takuu säilyy, jos se huoletaan valtuutetussa huollossa. Takuu jatkuu. Ja miten aikapuoli teillä on? Ajallisesti noin keskimäärin tunti kestää näytönvaihto. Okei, eli myöskin hyvin nopeasti saa useimmissa tapauksissa. Kyllä, asiakaslaitteen. Eli voi mennä syömään ja tuona aikana sitten huoletaan laite. Pystyykö tänne lähettää postilla sitten laitteen? Pystyy lähettämään. Meillä on postin kanssa sopimusnumero, jonka kautta asiakas voi helposti tehdä niin sanotun asiakaspalautuksen. Ja tämän kautta laite tulee tänne. Ja lähetättekö te sitten sen takaisin asiakkaalle? Asiakkaalle toimitaan kuluitta korjattuna takaisin. Kannattaako esimerkiksi varmuuskopioida puhelimen sisältöä tai muuta jotain tällaista valmistelevaa toimenpidettä? Tiedot ei häviä huollon yhteydessä, eli tiedot kyllä säilyy, mutta tokihan se on hyvä ottaa aina varmuuskopioa silloin tällöin. Hyvältä kuulosti. Mennään katsomaan, onko se meidän puhelin valmis. No niin, teillä kävi tuuri. Tässä oli takalasi pelkästään viallinen ja se saatiin vaihdettua. Siinä on mitään muuta ei ollutkaan hajoin, 60. No, tämähän olikin näppärä. Hei, mulla olisi tässä vielä tämmönen omas testikäytös mennyt näitä vähän, niin saatteko hoidettua nää tuntia? Nähdään pari tunnin päästä. Morjes, kiitos. Sehän kävikin näppärästi. Lähelläkä. Me ollaan liian hyviä. Ai perhana! Se oli lyhyt heitto. Mikä tää? Tarkoitiko sä, että tässä on seuraava? No niin, nyt hajos.